Kahvaks on näppärä joka kodin apuväline, jolla maalaushommat sujuvat kuin itsestään. Kahvaksilla maalipurkki kulkee helposti mukanasi ja maalipurkin kansi aukeaa ilman erillisiä apuvälineitä. Kahvaksin monipuoliset yksityiskohdat on kehitetty helpottamaan työtäsi, mitä ikinä maalaatkin. Maalaaminen ei ole koskaan ollut helpompaa. Kahvaksin koukkureikien ansiosta ripustat maalipurkin helposti ja kätesi jäävät vapaaksi. Kahvaks huolehtii myös maalipurkin kannesta. Maalikampaan pyyhit siveltimestä ylimääräiset maalit, eikä se sotke purkin reunoja. Kun puhelimesi soi tai pidät taukoa, kiinnitä sivellin kahvaksin magneettiin. Näin tippuva maali valuu takaisin purkkiin ilman sotkua. Kahvaksin maalikampa toimii apunasi myös siveltimen pesussa. Sen avulla saat puhdasta jälkeä pienemmällä vaivalla. Kahvaksin avulla seinä muuttaa väriä kuin itsestään. Kahvaks, värikkäämpään elämään.